Terve, täällä Ankersan peittiötä. Tänään on sitä suru-uutisen. Hiihtäjälegenda Mika Myllylä on kuollut. Tänään 5.7.2011. Mutta Mika Myllylä oli tehnyt erään asian, joka oli vielä parempi kuin kaikki hänen hiihtosaavutuksensa, kaikki urheilumenestyksensä, kaikki asiat, mitä hän oli tehnyt elämässään. Niin oli tehnyt yhden asian, mikä oli parempi. Eikä sillä, että se olisi jotenkin oma hieno teko, vaan hän oli suostunut luottamaan. Hän oli luottanut Herran Jeesuksen Ristukseen pelastajana. Jota Raamattu sanoo, jokainen, joka huutaa Herran nimeä, pelastuu. Usko Herran Jeesuksen Ristukseen, niin pelastut. Mitä hyötyä, jos ihminen saavuttaisi koko maailman ja menettäisi sielusta, tai mitä ihminen antaa vastineeksi sielusta. Kaikki ovat syntiä tehneet Jumalan kunniaa vainilla. Ei ole yhtään vanhuskasta, ei ainuttakaan. Usko Herran Jeesukseen Ristukseen, niin pelastut. Jeesus Ristus kuoli ristin ja syntien puolesta, kuoli haudattuna myös kolmen päivän kuolesta kirjoitusten mukaan. Myllyllä olisi ollut kaikki mahdollinen saavutukset. Jos olisi mennyt helvettiin, niin mitä se olisi sitä hyödyttänyt? Mutta Myllyllä oli uskonut Jeesukseen. Te sanotte, että Myllyllä on teidän sankari. Että ihailette Myllyllä. Niin tehkää sama esimerkki, mikä hänkin näytti. Uskokaa Herran Jeesuksen Ristukseen. Pyytäkää Jeesusta Ristusta pelastamaan teidät. Hoitamaan koko pelastus, kaikki mitä siinä kuuluu. Jeesus Ristus pelastaa, kun luotatte siihen. Ei kasteella. Vaapostoli paljon sanoi, että ei minua lähetetty kastamaan, vaan saarnaamaan evankeliumi. Ei hyvillä töillä. Armastatut uskon kautta, ette itsessänne, ei töistä, ei kun armastatut uskon kautta, ei itsestänne, ei töistä, ettei yksikään kerskaisi. Aivan, ei itsestänne, ei töistä, armosta. Kattokaa vaikka Efesolaiskirja 2.9, ette pelastu töistä, te olette yksinkertaisuutta pelastuksen vastaan lahjana, se on lahja. Jos kaikki valta, jos Jumala haluaa, että yksikään ei mene helvettiin, niin miksi se olisi tehnyt se hirveän vaikeaksi asiaksi, että sun pitäisi käydä kasteella ehtoollisilla elää hyvää elämää? Ei, sä voit ottaa lahja. Synnin paikkaan kuolema, mutta Jumalan lahja on ikuinen elämä, kato. Herras Jeesuksen Ristuksessa, Herrassamme. Siinä ei yksinkertaista. Tehkää se sama, mikä Mika Myllynä teki. Ottakaa Jeesus vastaan. Jokainen, kato, kerran kuolemalla ja kuolema, mutta sen jälkeen tuomio. Jokainen voi kuolla milloin vaan. Oi, sä tulis sydänkohtaus kelle vaan, vaikka terveelle ihmiselle yhtäkkiä. Äkkikuolema tuleva autolla, ihan mitä voi käydä. Elämä on niin kuin höyrys ja haihtuu. Tietoa ei ole tulevaisuudesta. Mitä tahansa voi tapahtua. Ja ottakaa Mika Myllylästä esimerkkiä. Jokainen ihminen tekee syntiä. Ei ole yhtään vanhusta, ei ainuttakaan. Joka sanoo, että syntiä ei tee, niin valehtelee ja totuus ei ole hänessä. Niin kato, kaikki teki syntiä. Minä olen tehnyt syntiä, Mika Myllylä on tehnyt syntiä. Mutta tosiaan, että onko miestä, että myönnätkö sun syntiä? Että kaikki on rikkonut Jumalaa vastaan. Synti on rikkomus lakia vastaan. Jumalaa vastaan. Niin kuin tehnyt just niin kuin mitä Jumala ei ole halunnut sun tekemään, eli syntiä. Kaikki ihmiset syntisi ja tekee sitä, mitä itse haluaa sydämessään tehdä, rikkoa Jumalaa vastaan. Ihan luonnostaan, ihan kukaan elää täydellisesti. Taivaaseen ei mennä sillä, että mun pitää olla tarpeeksi hyvä, koska siis ihminen ei voi olla hyvä, se mittari on Jumala. Yksinkertaisesti ihminen on vaikka kuinka hyvä toisiin ihmisiin verrattuna, mutta se hyvyys, mikä se on se mittari, se on Jumala. Jumalan hyvyys, Jumalan täydellisyys. Ja taivaaseen mennään, kaikki on syntisi, kukaan ei ole tarpeeksi hyvä, koska kukaan ei ole synnitön. Kaikki olisi luonnostaan syntisä syntisä. Ottakaa ilmainen pelastuslahja vastaan. Ottakaa se. Myllyllä otti. Ja Myllyllä on nyt paremmassa paikassa. Myllyllä on hyvä olla nyt se ihan kaikista. Ajatelkaa. Se ei kärsi enää yhtään. Yhtään paparazzit ei piinaa. Julkisuus ei oikeudenkäynti. Ei mitään. Hänellä on hyvä olla. Ottakaa teki niin sanottu palovakuutus vastaan. Uskokaa Herran Jeesuksen Ristukseen. Aamen.